silminnäkijässä tänään. Liikuntsuudet yhteen ja rasistista. Erilaisia uhkailupuheluita. Äärioikeisto nousee Suomessa ja provosoi vastapuolta. Mihin ääriryhmien vihanpito johtaa? Finnish Defence League's Everyday World. Abdisalam haudattiin eilen. Me joudumme keskustelupalstoilta lukemaan muun muassa, että nyt on yksi apina vähemmän. Aarhusissa Tanskassa on alkamassa äärioikeistolaisen European Defence Leaguein järjestämä islamin vastainen tapahtuma. Paikalle odotetaan satoja järjestön kannattajia ja näillä kuvilla mukaan kutsutaan myös suomalaiset aateveljet. Kansalaisaktivisti Dan Koivulaakso on myös menossa Aarhusiin, mutta mies seisoo siellä barrikaadin toisella puolella. Luvassa on suuri vastamielenosoitus monikulttuurisuuden ja demokratian puolesta rasismia vastaan. Tämä tulee keräämään valtavan määrän tukea, tämä mielenosoitus, joka osoittaa, että Eurooppaan ei haluta äärioikeistolaista liikettä. Ja sitten turvatarkastukseen ja omat pesäpallomailat on ilmeisesti jätettävä kotiin. No, mulla on muistilehtiä ja kamera. Kynä on pesäpallomailaa vahvempi. Vaikka niin. Oliko koneessa tuttuja? No kyllä, siellä näytti ainakin olevan tämä suomalainen pääpuhuja, Milja-Maria Koironen, mimossa te Dedanan Finnish Defence Leagueista. Mikäs hänen tehtävänsä on tuolla Aarhusissa? No, hän on tämän suomalaisen haaran edustaja tästä Defence League äärioikeistolaisesta liikkeestä, joka pyrkii olemaan oikeastaan salonkikelpoinen. Ja toki meidätkin oli havaittu. Hetki tulomme jälkeen Finnish Defence Leaguein sivuilla lukee, että Ylen postaistolaiset suojatyöpaikkahaaskalinnut ovat laskeutuneet Tanskan maalle. Samaan aikaan, kun Euroopan äärioikeisto tekee islamin vastaista ristiretkeään Tanskaan, Joensuussa skinijohtaja pohtii maahanmuuttajien käyttäytymistä Pohjois-Karjalassa. En ole työllistä itsensä ollenkaan. Ja sitten mitä ovat tuossa noilla kursseilla ollut, niin jättävät kaikki kesken ja kaikkea tuolle. Ja onhan niillä nyt tuolla noita pizzerioita ja kebab-paikkoja? No, semmosia on, niitä minä hyväksyn jollain tavalla, mutta sitten huonoja kokemuksia on siinäkin, kun joku nainenhan oli mennyt sinne ja tilannut pizzan, niin ne oli raiskannut siellä sen. Jota ei sitten lehtilöissä kirjoitellakaan. Koska tällainen tapahtui? Siitä en tiedä, milloin se tapahtui, mutta semmoisia huhuja on. Suomessa raiskauksesta tuomituista kolmasosa on ulkomaalaisia. Skinikulttuuri rantautui Englannista Suomeen 1990-luvun alussa ja liikkeen kulttihahmoiksi nousivat Joensuun skinit hakkaamalla paikallisen koripallojoukkueen mustan jenkkipelaajan. Marko liittyi Joensuun skineihin 90-luvun puolivälissä 16-vuotiaana. Ajat ovat muuttuneet, entä tavat? Miksi teitä nyt sitten kutsutaan? Ootteko te skinejä, ootteko te rasisteja? Mitä te olette? En minä kutsu itseäni skiniksi, vaan minä kutsu itseäni rasistiksi. Rasistiksi? Niin. Rasisti on ihminen, joka ajaa muun muassa oman rotunsa ylivaltaa ja pyrkii estämään rotujen sekoittumisen. Markolle samanarvoisia ovat niin mustat, keltaiset kuin juutalaiset ja muslimit. No, oma rikosrekisteri on 67 sivuun. Mitäs kaikkea sinne sitten mahtuu? Pahoinpitelyjä on kaikki ja tuolla, että mitä elämän aikana tullut. No, onko pahoinpidelty, onko ne ollut kotimaan poikia vai ulkomaan väkeä? Ulkomaan väkeä. Kuinka monta kertaa turpaa on tullut? On sitä turpaa niin tullut ihan useamman kerran, että kyllä ne arvet säilyy vielä. Kaikista pahin hommahan oli, että kun nämä romanit kirveellä löivät 3 kertaa ja puukottivat. Kuinka pitkään siitä sairaalassa oltiin sitten?
No ei siinä ollut oltu kuin yksi yö, että toista päästiin kotiin leppään, mutta ei mennyt keuhkaasti. Kuuluuko Marko sitten äärioikeistoon? Tutkijan mukaan äärioikeistolaisuus on jo olemassa olevien asioiden viemistä äärimmilleen. Perille viennin toteuttaa sitten sekalainen seurakunta puolisotilaallisista järjestöistä aina pieniin nettiryhmiin asti. Yhden valtion alueella pitäisi asua vain yhteen kansaan kuuluvia ihmisiä. Ja että kaikki, jotka tulee ulkopuolelta, siihen valtio muodostaa sille uhan. Toisaalta siihen liittyy sitten tämmöinen auktoriteettiusko tai autoritaarisuus. Perussuomalaisten kansanedustaja ja eduskunnan hallintovaliokunnan puheenjohtaja Jussi Halla-aho nousi suomalaisen äärioikeiston pääideologiksi osittain Joensuun skinien opein. Halla-aho nosti 2000-luvulla esiin maahanmuuttoon ja monikulttuurisuuteen liittyviä ongelmia. Emme voi ratkaista maailman köyhyyttä sillä, että me siirrämme kehitysmaiden köyhät länsimaiden köyhiksi. He säilyvät täällä edelleenkin köyhinä, mutta lisäksi heistä tulee taloudellinen ja sosiaalinen rasite vastaanottaville yhteiskunnille. Mutta heillä on mahdollisuus selvitä hengissä täällä. Niin, kuten sanottua, maailmassa on ehkä noin 5-6 miljardia ihmistä, jotka elävät materiaalisesti huonommissa oloissa kuin suomalaiset. Me emme voi ratkaista ongelmaa siirtämällä maailman köyhä väestö muutamiin täyden palvelun hyvinvointivaltioihin Pohjois-Eurooppaan. Halla-aho on nostattanut vihaa muslimien keskuudessa kirjoittamalla muun muassa muslimimiehistä suomalaisnaisten raiskaajina, islamista pedofiiliuskontona ja länsimaisen kulttuurin ylivoimaisuudesta aasialaiseen ja afrikkalaiseen kulttuuriin verrattuna. Seisotko yhä näiden tekstien takana? En muista, että olisin näihin kysymyksiin liittyvissä asioissa muuttanut mieltäni viimeisten vuosien aikana. Onko esimerkiksi islam, onko se pedofiiliuskonto? On kohtuutonta kysyä tätä, koska kysymykseen vastaaminen todennäköisesti johtaisi syytteen nostamiseen, mikä sekin kertoo kyllä tästä yhteiskunnasta aika paljon. Seitsemäntoistavuotiaaksi ehtineen Abdisalamin isä ja ystävät ovat noutamassa Abdin ruumista haudattavaksi. Suomalainen koulukaveri tappoi somalipojan penkinpainajaisten päätteeksi Espoossa. Abdin ystävien mukaan rikoksen takana oli rasismi. No voisi olla mun mielestä rasismi, että miksi ei, että Abdi oli semmoinen rauhallisempi äijä, että en mä usko, että se lähtisi, oliko se tapahtui 6-7 aikaa aamulla, että en mä usko, että Abdi lähtisi kenenkään kämpille mitä riitelemään todellakaan. Ihan järjetöntä mun mielestä. Jotenkin tuntuu, että pitää olla koko ajan varuillaan. Se oli kyllä ihan shokki suorastaan. Poliisin tutkimuksista käy ilmi, että rikos tapahtui aamuyöllä tappajan kotona. Useat iskut tylpällä esineellä Abdin päähän päättivät nuorukaisen elämän. Uhrin ystäväpiiri sanoo, että rikoksen motiivi oli rasistinen. Se on kyllä tiedossa, että se ystäväpiiri on tällaista tietoa varsin aktiivisesti levittänyt, mutta että esitutkinnassa ei ole tullut mitään sellaista, joka viittaisi tämmöiseen viharikokseen ilmi, että me ollaan esitutkinnassa niin kuultu useampia todistajia ja mitään semmoista viitettä siitä, että tämä rikoksesta epäilty olisi aiemmin esittänyt jotakin sellaisia rasistisia kommentteja tai sen tyyppistä toimintaa tai että hänellä olisi ollut tämmöistä ajatusmaailmaakaan tai tätäkään tekoa niin kuin edeltävänä aikana olisi ollut, niin semmoista ei ole tullut ilmi. Oletteko haastatelleet Abdin koulukavereita? No, meillä on ollut, poliisi on järjestänyt tämmöisiä keskustelutilaisuuksia ja sitä kautta on kyllä tullut julki sitten heidän kantansa asia. Kiitos.
Miksi on tärkeää selvittää, onko kyseessä rasistinen rikos, jos syyllinen on löydetty? Rikoksen kohdistuminen johonkin henkilöön hänen etnisen taustansa vuoksi on niin rangaistuksen koventamisperuste. Eli se, niin kuin, ja totta kai tämmöisiä tapauksia, jos on epäilys siitä, että voi olla kysymys rasistisesta rikoksesta, pitää se ehdottomasti selvittää. Sen lisäksi tietysti siinä on olennaista se, että mitä nämä uhriomaiset siitä, minkälainen kuva heille siitä jää ja minkälainen kuva heille jää tästä suomalaisen oikeuslaitoksen toiminnasta. Poliisi on tullut aamulla kertomaan ja sitten poliisi on antanut niille ylikonstaapelille puhelinnumeroja ja sanonut, että kysykää lisää infoa häneltä. Sanoi, että hän on nyt varattu, että soittelkaa 3 tunnin päästä. Ja sitten 3 tunnin päästäkään ei paljon mitään irtonut. Ja tähän päivään asti melkein vielä mitään irtonut. Kurkin siellä uusi. Somaliyhteisö ei usko vieläkään, ei usko poliisi. Se on äärettömän ikävä kuulla, että yhteisö reagoi hyvin voimakkaasti ja siitä tuli kyllä poliisin tietoon ihan jo esitutkinnan alkuvaiheessa monennäköisiä huhuja ja tämmöisiä liikkeelle laitettuja kommentteja siitä, että tekijöitä olisi ollut useampia ja tekotavoista liikkuu jos vaikka minkä näköistä tietoa ja tämä uhrin se yhteisö siellä niin ihan aktiivisesti halusi kostaa tämän teon jollekin ja ilmoitti, että jotain tulee tapahtumaan. Abdisalam haudattiin eilen. Me joudumme keskustelupalstoilta lukemaan muun muassa, että nyt on yksi apina vähemmän. Abdin hautajaisten jälkeisenä päivänä somaliyhteisö kokoontui eduskunnan eteen osoittamaan mieltään maahanmuuttajiin kohdistuvaa väkivaltaa vastaan. Jo 5 viikon on 5 eri tapausta tapahtunut, jossa uhrina on ollut maahanmuuttaja ja johon ei ole vieläkään selkeää vastausta saatu, mistä nämä tapaukset ovat johtuneet. Pitäisikö näitä epäillyn koulukavereita haastatella todistajina, jotta tulisi selvyys siihen, mitä tämä somaliyhteisö väittää, että tämä kaveri oli rasistinen? No se ei ole poissuljettua lainkaan, että siitä voidaan syyttäjän kanssa neuvotella, että jos hän kokee, että se on siihen syyteharkintaan merkittävä, niin sellainen voidaan tehdä, että siinä täytyy sitten muistaa se, että sellaisella musta tuntuu tai mä oon kuullut tiedolla ei ole sitten lopulta niin kuin sellaista konkreettista merkitystä, mutta että jos joku pystyy ihan oikeasti tuomaan jotain faktaa esille, niin toki poliisi sen mielellään tietonsa ottaa. Somalit suunnittelivat kostoretkeä. Miten tämän väkivallan kierre saataisiin katkaistua? No nimenomaan sillä tavalla, että se asia selvitetään perin juuri, että mistä siinä on kysymys. Ja jos siinä on kysymys rasismista, niin se sitten myös tunnustettaisiin ja tuomme mitattaisiin sen mukaan, että nämä ihmiset tuntisivat saamansa oikeutta. Ehdotan, että vietetään nyt minuutin hiljainen hetki kuolleiden muistoksi. Aarhusissa Tanskassa alkavaan äärioikeistolaisen European Defence Leaguein tapaamiseen odotetaan sankkoja ja rankkoja joukkoja ympäri Eurooppaa. Vihollisia ovat maahanmuuttajamuslimit, Koraaniin perustuva saarialaki ja islamin opein valmistettu ruoka halal. Pavini Seija, oot finska människor. Att de må vara upps på islamister och passa på. För det är inte en ting som är bra för oss här i västen. Vi liker att ha fritt och det är inte det islamiska måten. European Defence Leaguein mahtijärjestö on englantilaisten oma Defence League EDL. Sitä on syytetty muun muassa moskeijojen murhapoltoista ja yhteyksistä massamurhaaja Anders Breivikiin. Tunnelma on odottava. We don't bring many over from England because we've got a lot of things going on in England at the moment. We've got a lot of Muslim paedophile gangs in the Midlands and the north of our country. And there's a lot of people left in England demonstrating there now. So we bring over the leadership and some trusted individuals and we come and support Denmark. Vastamielenosoittajat kokoontuvat parin sadan metrin päähän EDL:n kokouspaikasta. Tapahtumasta puhutaan Tanskan suurimpana antifasistisena mielenosoituksena sitten toisen maailmansodan.